Tänään mä esittelen sulle todella tyylikkään kaksitasoisen loft-asunnon ihan kivenheiton päässä näistä kauniista rantamaisemista. Tänne Tokojenrantaan sä voit tulla ihan vaikka muuten vaan fiilistelemään kauniita maisemia tai aamulenkille. Ja Hakaniemessä on muutenkin todella hyvät palvelut. Tänne on viime aikoina avattu todella paljon hyviä ruokaravintoloita. Sulla on ruokakaupat ihan vieressä, metro, ratikka, bussi, ne kaikki kulkee tästä läheltä. Ja mikä sen kivempi kuin käydä vaikka aamiaisleivät ostaa suoraan tuosta Hakaniemen kauppahallista. Ja kulttuurinälkäiselle täältä löytyy Helsingin kaupunginteatteri ihan tuosta vierestä ja areenanäyttämö. Mutta nyt haetaan kuppi kahvia ja käydään tutustumassa siihen loft-asuntoon. Mennään! Tervetuloa sisälle! Eli tässä on kyseessä 110 neliöinen loft-asunto kahdessa tasossa. Täällä on alakerrassa avokeittiö, olohuone, 2 makuuhuonetta, saunatilat ja yläkerrassa on sitten vielä lisätilaa. Ja kuten tuossa takana näkyy, myöskin parveke löytyy ja pieni piha. Mutta aloitetaan meidän kierros täältä alakerrasta ja huonekorkeutta täällä on todella reilusti 4 metriä 42 senttiä, eli varmasti riittävästi. Ja kierros voidaan aloittaa täältä keittiön suunnalta. Täällä on italialainen laatukeittiö Aran Cuisine ja integroidut Gaggenau kodinkoneet. Parkettilattiat löytyy täällä alhaalla ja sitten on laattaa tuossa eteisen kohdalla. Ja sitten kun mennään tänne päin, niin täällä meillä on makuuhuoneet. Makuuhuoneita on 2 kappaletta. Tässä on ensimmäinen ja sitten tämä isompi makuuhuone on tässä ja päämakuuhuoneen yhteydessä on myöskin vaatehuone. Saunaosasto löytyy täältä alhaalta, jossa on myöskin WC ja sitten toinen erillinen WC. Lähdetäänkö nyt katsomaan se yläkerta? Säästetään toi piha ja hieno parveke ihan loppuun, mutta käydään katsomassa minkälainen yläkerta täällä on. Tässä yläkerrassa on tällä hetkellä TV-huone. Tää voi olla esimerkiksi vaikka kotitoimissa tai vierashuone. Täällä on tosiaan ihan reilusti tilaa täällä yläkerrassa. Ja jatketaan tänne päin. Tässä on 2 tilaa, jotka sopii erinomaisesti esimerkiksi just vierashuoneeksi tai vaikka kotitoimistoksi. Niin kuin tässä se on tälläkin hetkellä. Lähdetään käymään siinä alakerrassa. Katsotaan se terassi ja piha. Ja sitten tämän asunnon kruunu on ehdottomasti tää parveke ja oma piha, noin 12 neliötä. Tässä, jos tässä asuisin, niin mä tulisin joka aamu tähän aamukahville. Tää maisema tonne on todella kaunis. Lähdetään katsoa se pieni oma piha tuolla. Eli portaat alas. Tähän saa laitettua esimerkiksi vaikka grillin, sohvaryhmää, mitä haluaa sitten tämän oman pienen pihan sitten kalustaa. Ja mikäli tarvitset autolle paikkaa, niin tämän asuntokaupan yhteydessä on mahdollista ostaa myöskin hallipaikka tästä samasta kiinteistöstä sähkölatauspistokkeella. Eli tässä oli kyseessä 110 neliöinen loft-asunto kahdessa tasossa. Tämä rakennus on alun perin valmistunut 1800-luvun loppupuolella ja ihan muutama vuosi sitten valmistunut täydellisestä saneerauksesta. Eli kyseessä on muuttovalmis asunto ja erittäin kaunis sisäpihan näkymä. Täällä on tosi rauhallista asua, silti kulkuyhteydet on erinomaiset. Eli mikäli haluatte päästä tutustumaan, ottakaa minun yhteyttä. Minun nimi on Petri Vauramo ja autan mielellään myöskin, jos oma asunto pitää myydä. Kiitoksia.